Täällä on tänään lauteilla Sami Karam ja ihana taitoluistelija Kiira Korpi. Ja sitten Jani, minä täältä Valiolta. Mikä on muuten, Kiira? Mä oon ihan varma, että joku kysyy sen netistäkin kohta, koska tännehän voi siis lähettää niitä kysymyksiä. Mikä on sun lempiruoka? No, se on vähän vaikea, kun mä tykkään niin monesta, mutta kyllä joku ihan perus poronkäristys ja perunamuusi ja puolukkahilloja. Aivan super. Se on aika hyvä, ja kyllä. Hei. Onks tolle sipulin itkettämiselle jotain kikka kolmosta? No yksi olisi se, että olisi paljon terävämpi veitsi kuin tää. Miks sä teet sillä? No kun tää on tylsä. No kun siinä on lisää veitsiä, mulla on tuolla terotin. Mites sellaiset koneet, onks ne hyviä? Ei. Niin. Ne irrottaa sitä sipulista sen kaiken nesteen ja ne eteeriset öljyt, mitkä ovat juuri niitä, mitkä käyvät tonne silmiin. Okay. Ja sit siinä on myös niinku, ei toi ole niin paha, mutta se, että se sipuli rupeaa äkkiä hapettumaan. Kyllä. Jos sä hajotat sen semmoiselle omalle ihmehärvelillä, niin... Ja Kiina voi katsoa, elikkä mä painan näin, niin sieltä näkyy heti, sieltä alkaa tulemaan noita mieltä nesteitä vähän ulos. Se on niinku märkä. Ja se on tommonen väkisi, elikkä tämähän joustaa myös. Tää menee niin kasaan, niin silloin sieltä puristuu ne liemet ulos. Mut sit taas, jos me otetaan tämmönen niin sanottu viiltävä liike siihen, niin silloin ei lähde sieltä pois. Ja aina semmosella vetävällä liikkeellä. Niin, mut mä teen itse asiassa toisinpäin aina sen. Niin mä tiedän, mut mä en halua rikkoa mun käsiä. Mites sellaiset erottajat? Mä teen itse asiassa tällä puolella, kun mä leikkaan näin päin, niin mä menen sen tämän puolen kierteen. Koska tässä on muuten itse asiassa se, että... Yleensä aina... toinen kokki ei terota toisen kokin niin, veitsiä, kun meillä on erilainen kulma. No mites, onks sellainen ihan turha sellainen laite? Ei ole turha. Se on aika hyvä, jos sulla on siihen niin se veitsi, joka on tavallaan sen laitteen niin kanssa. Koska silloin se on oikeassa kulmassa. Niinpä. Se on itse asiassa mun mielestä paljon parempi kuin tämmönen puikko sellaiselle, joka ei ole tottunut käyttää. Joo.